Mutta voin jo tässä vaiheessa aloitella tätä loppupuheenvuoroni joka tapauksessa. Voin sanoa, että meillä on ollut tässä yli 50 henkilön joukko kehittämässä palliatiivista hoitoa Euroopassa näissä 6 eri maassa. Ja olo on ehkä hieman haikea tässä vaiheessa, kun joku iso projekti on päättymässä. Mutta taas toisaalta olo tuntuu melko valoisaltakin sen suhteen, että olemme saaneet monta upeaa asiaa aikaan ja niitä voidaan edelleen kehittää eteenpäin. Ja se, mitä olemme saaneet aikaan, niin se on ennen kaikkea useat tieteelliset julkaisut aiheesta. Niitä olemme tuottaneet enemmän, mitä olemme EU:lle luvanneet, ja niitä on edelleen tulossa lisää. Ja kaikkihan näistä meidän tieteellisistä julkaisuista on avoimesti saatavilla meidän sivuilla. Ja siihen kannattaa tosiaan vierailla, kun saamme tämän esityksen tästä auki, niin siellä on lopussa luettelo niistä linkeistä, että miten niihin pääsee käsiksi. Ja toinen pääasia, mitä olemme kehittäneet, on tämä palliatiivisen hoidon 6 askeleen koulutusohjelma ja siihen liittyvä se 100 sivun käsikirja. Jaha. Joo, eli tässä on tosiaan THL:stä otettu kuva, sanopa tähän väliin. Tässä on tämä meidän koko PASE-joukko THL:ssä koolla. Mutta näihin meidän tuotoksiin, niin tämä meidän koulutusohjelma löytyy tosiaan sieltä EAPC:n sivulta, eli European Association for Palliative Care, ja se löytyy sieltä eri kielillä tulevaisuudessa. Ja sitten me ollaan kehitetty myöskin kansainvälinen palliatiivisen hoidon avoin verkkokoulutus, PACE MOOC, josta kerron hieman lisää tuossa kohta. Ja sitten eurooppalaiset palliatiivisen hoidon suositukset. Ja sitten meillä on tulossa vielä tämmöinen white paper, joka julkaistaan myöskin EAPC:n sivuilla keväällä 2019. Eli ihan varsin merkittäviä tuotoksia, mistä voimme olla ylpeitä. Ja tämä PACE MOOC on kohdistettu kaikille hoitotyön ammattilaisille ja erityisesti heille, jotka opettelee palliatiivista hoitoa. Ja tässä on kysymyksessä siis kurssi, joka perustuu tähän 6 eri askeleeseen. Ja se on maailmanlaajuisesti kaikille avoin koulutus, ilmainen koulutus. Jos siitä haluaa todistuksen, niin siitä otetaan pieni maksu, joka on määritelty olevaksi 49 €. Ensimmäinen verkkokoulutus alkaa 1.4. ja siihen on mahdollisuus ilmoittautua nyt. Ja yhden kurssin kesto on 3 viikkoa. Kurssi on englanninkielinen ja myöskin interaktiivinen. Siellä perehdytään palliatiivisen hoidon peruskäsitteisiin, kivu- ja oireiden hallintaan sekä osaamisen kehittämiseen. Ja se, mitä se interaktiivisuus siellä tarkoittaa, niin siellä saattaa tulla esimerkiksi tehtäviä, että otetaan valokuvia palvelutaloista niin, ja niitä kerätään sitten tuonne sivuille, mikä on tuo linkki tuossa alimmaisena. Eli sinne pääsee niitä vapaasti sitten katsomaan ja sekin on ihan kiva väri siihen kokonaisuuteen. Ja siellä meillä on palliatiivisen hoidon johtavat asiantuntijat maailmasta, jotka vetää tätä kurssia. Lee Van den Blok, Katrin Fokat ja Joe Hockley ja Sheila Payne. No sitten meillä on ollut tässä myös eri järjestöjä mukana ja he on ollut erityisesti vastuussa kehittämään näitä suosituksia. Nämä on aika ylätasolla meneviä tällä hetkellä, ei mene niinkään sinne ihan käytäntöön. Mutta koko on hyvin yhteen, että missä mennään. Eli tässä halutaan tukeutua sinne YK:n toteamukseen, että palliatiivinen hoito on ihmisoikeus kaikille ja myöskin sosiaalinen oikeus. Ja tänäänkin olemme todenneet tässä, että palliatiivisen hoidon käsite on osin hankala, jotenka sen tunnettavuutta voitaisiin lisätä vastaisuudessa.
Ja on toki huomioitava, kun tässä on tehty kansainvälistä vertailua, että myös siinä on aina keskeisin ongelma se, että niitä käsitteitä on vaikea määritellä yhteismitallisiksi joka maassa. Ja se tuottaa hankaluuksia aina tämän kaltaiseen vertailuun. No, tärkeää on myöskin integroida palliatiivista hoitoa sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmiin ympäri Eurooppaa ja lisätä osaamista ja koulutusta. Ja tässä jo yleisöstä tulikin kommentti, että päättäjien ja tutkijoiden tietämystä tulisi vaihtaa, jotta niitä palveluita voidaan kehittää yhdenvertaisiksi kaikille, minkä meidän panelistitkin toivat hyvin esiin. Ja hyviä käytänteitä tässä ollaan pyritty jakamaan myös tänään. Ja sitten tärkeää on myöskin ottaa asiakkaat ja läheiset mukaan mahdollisimman hyvin palliatiiviseen hoitoon ja elämän loppuvaiheen hoitoon. Ja tässä kohtaa haluan nostaa myöskin uudelleen vielä esiin tämän hoitotahdon ja todeta sen, että meillä kaikillahan on mahdollisuus jo tänäkin päivänä mennä sinne www.omakanta.fi-sivustolle ja tehdä siellä hoitotahto. Eli siellä voi ihan vapaamuotoisesti ilmaista sen, että mitenkä toivoo itseänsä hoidettavan, jos sellainen tilanne tulee. Tai tehdä se jo vanhuuspäivien varalle. Ja hankkeen lopuksi on toki aika kiitoksille. Meillä on ollut tässä erittäin iso organisaatio ja sitä on rahoittanut Euroopan komission 7. puiteohjelma. Ilman heitä meillä ei olisi tätä koko hanketta olemassakaan ja mieletöntä rahoitusta, mikä meillä on ollut tämän hankkeen eteenpäin viemiseksi. Haluamme kiittää erityisesti konsortion johtajia, Luke Deliensiä ja Liv van den Blokia, jotka ovat erittäin hyvin johtaneet tätä hanketta. Ja olemme saaneet nämä kaikki tuotokset aikaiseksi. Ja PASE-konsortiossa on ollut mukana siis 7 maata. Hollanti, Belgia, Englanti, Italia, Puola, Suomi ja Sveitsi. He ovat kaikki olleet erittäin aktiivisia tässä koko hankkeen aikana. Ja sitten meillä on myöskin ollut sidosryhmiä, AIDS Platform Europe, Alzheimer Europe ja European Association for Palliative Care. He on ollut intensiivisesti mukana myös meidän kaikissa kokouksissa ja viemässä omalta taholtaan palliatiivista hoitoa eteenpäin. Ja on ollut todella ihana työskennellä meidän PACE-tiimin kanssa täällä Suomessa. Meillä on ollut tutkijoina tässä mukana Suvi Leppäaho ja myöskin Outi Kuitunen-Kaija. Ja sitten on ollut Hilla Kiuru ja erityisesti Harriet Finnesoferi, joka todellakin on koko hankkeen äiti ja on tuonut tämän hankkeen Suomeen. Ja kouluttajina Teija Hammar, Rauha Heikkilä ja Paula Andreassen. Heille haluan antaa erityiset kiitokset. Teidän kanssa on ollut todella ihana työskennellä. Ja sitten haluan kiittää teitä kaikkia tästä seminaarista. Täällä on ollut tänään erittäin ihanaa vilkasta keskustelua ja hyviä rakentavan kriittisiä kommentteja, joista olen erityisesti pitänyt. Ja toivon omalta osaltani, että lähdette rohkeasti viemään tätä palliatiivisen hoidon koulutusohjelmaa käytäntöön. Ja muistakaa aina se, että te, jotka teette siellä käytännön tasolla eri hoitoyksiköissä työtä, niin teillä on se kaikista paras asiantuntemus siitä palliatiivisesta hoidosta. Me huomattiin se tässä meidän haastatteluiden aikana. Me tehtiin lukuisa määrä ryhmähaastatteluita hoitajille ja johtajille ja myöskin yksilöhaastatteluita. Kaikista parhaat ideat palliatiivisen hoidon kehittämiseksi tuli juuri teiltä käytännön ammattilaisilta. Rohkaisenkin teitä tässä vielä loppuun, että lähtekää kehittämään niitä ideoita eteenpäin ja luokaa foorumia siihen, että missä jaatte tätä käytännön osaamista. Teillä on se kaikista paras tieto.
Ja ihan vielä lopuksi haluan kiittää paitsi PACE-tiimiä, niin meillä on ollut tässä tämän tilaisuuden järjestämiseksi myös ylimääräisiä henkilöitä, erityisesti Iiro Toikka. Ja sitten, onko meillä Emma vielä täällä paikalla? Liisa ei taida olla enää paikalla, mutta lukuisa joukko ja koko iäkkäät, vammaiset, toimintakykyyksikkö on ollut mukana tukemassa, jotta tämä hanke on saatu vietyä eteenpäin. Ja tässä vielä PACE-konsortion logot ja sitten tosiaan löytyy lisätietoa tästä meidän hankkeesta. Nämä meidän esitykset tullaan julkaisemaan siellä THL:n meidän hankesivuilla, joten voitte palata niihin myös myöhemmin. Lämmin kiitos vielä lopuksi ja haluan todeta, että jokaisella on oikeus hyvään palliatiiviseen hoitoon ja saattohoitoon. Kiitos.